Okei, otetaan yksi viisempi biisi vielä, että mennään loppuun ihan täysin. Onko se vielä hyvä meininki? Rock and roll! Pitää reenata tota huutumista. Onko teillä vai eikö teillä ole hyvä meininki? Ja kumpi teille sitten oli, oliko toi hyvä vai huono meininki? Se on vähän niinku Savo. No onhan tuo, mutta en tiedä, että on hyvä. No aloitettu taas läskipassa takaisin bändiin. Läskipassa on olemassa on sieltä tiedossa. No niin, heti jengi tuli nyt vasta huomattu, eli kontrapa. No vaan, niin miten, parvi nähdään kyllä milloinkaan. Mennään semmoinen biisi, Poisonous Wine. Tää kertoo eroamisesta, onko täällä eroneita naisia päivänä? On siitä kohta, jutellaan lisää tässä.